No niin, tervetuloa taas mukaan Tarkovin maailmaan. Seuraavaksi mitä näette on se, että kuten ylhäältä voidaan huomata, niin taksilla on käynyt maksamassa. Taksilla on käynyt maksamassa vihollispelaaja, joka juoksi tuossa taksilla, jonka jälkeen juoksi tuonne toiselle puolelle piiloon. Se on hyvin normaali taktiikka. Kuitenkin tässä niin kuin alle minuutin sisään, ennen kuin taksi lähtee, vihollispelaajan täytyy siirtyä takaisin taksin luokse. Juurikin näin, jolloin me voidaan tomauttaa häneltä pää irti. Ja näin kämppäät Woolsissa taksi-extracteja. Olkaa hyvät.